siellä on roiku paikallaan, niin sillä tulee kiertoa. Se on niin antaa energiaa siihen paikkaan ja semmoista, ettei se niin kuin pysähdy. Tässä mun mielestä nähtiin jossakin. Niitä taitaa olla jostakin ja lähellä joku ihme istuu ja sillä sanottu myöskin. Ai. Mä muistan, että mä nähnytkin niitä nyt tuolla kun varaa sieltä mikä tää toi Open Tableista. Nyt siellä se lukee. Mä en syö kaikki lukee. Niin jotkut paikat ilmoittaa Open Tableistakin, että kun tuotte niin huomatkaa, että teillä varataan niin paljon aikaa. Ja jos ryhmä on niin iso, sit voi niin kauan. Jotakin ja ole hyvä ja häivytään. Ja sillä sanottu, että meillä on jotakin se sanoo, että tässä teillä on riittävästi paikkoja. Ja sanon, että aikuisuus tulee ihmisiä. Ja sinä juot vaan. Paikka tässä tulee niin. 10 tai 15 minuuttia häivytään. Tietysti ja ne, jos joku drinki vetää, niin niillä mukana. Nyt mä muistan, kun tässä niin on ollut joku tämmönen kerta, missä mulla on osunut, niin ollutko sanottu, että jos haluatte juoda vielä, niin olkaa hyvä siirtyä bääriin. Joo. On. Mä luulen kyllä. Ne yleensä sanoo näin, jengillä. Tiskille ja voisitte siellä olla. Syömispaikkoja ei saa. Tämä on suomalainen tapa, että mennään pöytään ja istutaan solmussa ja ollaan samassa paikassa näin, niin täällä ei hyväksytä semmoista ollenkaan.